Tämä Graniitti- ja rantahanke, niin tämä on lähtenyt oikeastaan siitä tilanteesta, että tässä kohti kadun varrella on ollut 10 vuodet valtavan pitkä liikerakennus, joka tuli tiensä päähän ja se sitten oli pakko purkaa pois siitä. Ja tämä on tavallaan nyt sitten tämä tilanne tässä ollut se, että täällä on ollut niin kuin tällä ei ole ollut mitään käyttöä ja me haluttiin hakea ja löytää semmoinen kesantokäyttö tälle alueelle ja tulevaisuus ja sitten säilyttää se elävänä, koska se on kuitenkin osa Viitasaaren kulttuurikeskusta. Meillä oli tämä kiven käyttöidea taajamassa, oli yksi ajatus. Sitten kun mä kuulin, että tämä toinen hanke on vireillä, eli Taiteen virtapiirihanke, joka tarvitsi kohteita täällä Viitasaarellakin, niin sitten keksin, että tämä alue, joka on lähes kuollut, jolle ei ole mitään käyttöä, niin se olisi se kohde, jossa voidaan yhdistää voimat. Taiteen virtapiiri on yhteisötaidehanke, jonka tavoitteena on tuottaa uudenlaisia viihtyvyysympäristöjä sekä ympäristötaideteoksia ja näyttelyitä tänne Pohjoisen Keski-Suomen 4 kunnan alueelle, Kinnulaan, Viitasaarelle, Pihtiputaalle ja Kivijärvelle. Mulla on itselläni ollut sellainen ajatus, että tämän hankkeen kautta tämmöinen elinvoimaisuus ja semmoinen virikkeellisyys pienillä paikkakunnilla tulee enemmän esille. Ja tämä Torinranta on siitä ollut kyllä erittäin hyvä esimerkki. Että tämä aika on jotenkin semmoinen, että kaivataan yhdessä tekemistä. Ihmiset on suunnitellut yksityiskohtia tähän rantaan ja toteuttaneet niitä myös, lahjoittaneet kasveja ja rakentaneet oikeastaan tuon kivikkorinteen tänne kokonaan. Että ihmiset on oikeastaan olleet tämän Torin rannan sydän tässä koko tekemisessä. No mä sanon, että tämä on mennyt yli odotusten ja sitten tämä on ihan hirveän hyvä esimerkki missä tahansa hyödyntää, että tämmöisiä ikään kuin kuolleita alueita ottaa käyttöön, tehdä niille jotakin ja tehdä se vielä niin useamman eri hankkeen yhteistyönä. Palautetta on tullut tosi runsaasti ja se on oikeastaan ihan poikkeuksetta niin pelkkää myönteistä. Ja ihmiset ovat olleet tosi ihastuneita tästä ja seurannut kuukausien mittaan, niin mitä tässä tehdään ja ihailleet ja tykkäävät tästä.